Mitä sä yleensä teet ystävänpäivänä? Jos mahdollista, niin mielellään näen ystäviä, kuten huomennakin. Pidän hyvää aikaa lähimmäisen kanssa. No se riippuu, tai on riippunut mulla vähän tilanteesta, että jos ei ole parisuhteessa, niin silloin se on yleensä mennyt vähän ohi. No mä muistan rakkaita korteilla ja sitten omia lapsia herkuilla. Not much. I don't usually just stay at home alone. Det är helt en kiva orsak att mysas med sin flickvän. Jag måste säga att det är ganska bra. Toisinaan vietetään, mutta nyt kyllä se myös on ihan hyvä ele, että muistelee sit niitä ystäviä, mitä niitä on ollut. No, meillä on tosiaan vähänlaisesti niitä semmoisia ystäviä, mutta voi olla, että joku voi tulla kyläänkin. Mitä sä oot yleisesti ottaen mieltä ystävänpäivästä? Mun mielestä se on ihana päivä ja musta se on kiva, että Suomessa se tarkoittaa nimenomaan myös ystäviä, eikä pelkästään rakastavaisia. Vaikka toki se on myös ihana rakastavaisten päivä, mutta et myös tämmöiset ystävyyssuhteet. Ja lähetän kortteja vielä ja näin pois. Se on vähän erilainen ehkä kuin englanninkielisessä maailmassa, että vietetään aikaa ystävien kanssa eikä niinku välttämättä just jonkun tyttöystävän tai vaimon tai muun kanssa. No oikeastaan silleen itse pitänyt sitä koskaan mitenkään silleen ihmeellisenä juttuna. Tai että se on itsellä aina melkein ollut vaan yksi päivä muiden joukossa. Kyllä ihan hyvä juhlahan se on, mikäli sitä nyt joku juhlii. No se on hyvä päivä, kiva päivä ja tärkeä ainakin itselle. Well, I think it's a cool tradition, but not for me. Donna jag inte har varit någon att vara med så har jag ganska mycket vad heter bara pitia mig själv. Runeberg, vad brukar du göra på Alla hjärtans dag?